Minecraft on vuosien varrella kasvanut ja kehittynyt valtavasti, tarjoten pelaajilleen unohtumattomia kokemuksia ja loputtomia mahdollisuuksia luovuuteen. Aika on kuitenkin tullut tarkastella pelin historian 5 mullistavimpaa päivitystä, jotka ovat muokanneet Minecraftin sellaiseksi kuin me nykyään se tunnetaan. Astutaan siis aikakoneeseen ja palataan menneisyyteen, jolloin Minecraftin maailma sai uusia ulottuvuuksia, uskomattomia lisäyksiä ja kiinnostavia ominaisuuksia. Tähän top 5-listaan sisältyy niin klassikoita kuin viimeisimpiäkin päivityksiä. Olipa kyseessä sitten Netherin uudistus tai jännittävien biomien ilmestyminen, käymme läpi kaikki perinpohjaisesti. Viimeisimpänä kerran päivityksestä, jolla on selvästi ollut suurin vaikutus Minecraftin maailmaan. Tätä sun ei todellakaan kannata missata, jos olet Minecraft-fani. Ensimmäinen päivitys, jota tänään tutkimme, saapui Minecraftiin helmikuun 29. päivä vuonna 2016, sen päivityttyään virallisesti versioon 1.9. Tämä versio oli ollut pitkään jo Jebin mielessä, sillä hän oli kauan uneksinut Minecraftin yksitoikkoisen PvPn muuttamisesta. Päivityksen päätarkoituksena olikin tehdä juuri se, joten se nimettiin The Combat Updateiksi. Suomeksi siis taistelupäivitys. Tämä päivitys toi ennennäkemättömiä muutoksia jo olemassa oleviin ulottuvuuksiin, täysin uusia tavaroita, jotka mullistivat pelitapamme ja tietenkin muutti koko taistelusysteemin. Lisätäkseen pelaajille tutkittavaa uusien alueiden muodossa Jeb päätti lisätä äärisaaren ulkopuolelle niin kutsutun ulkoisen äären. Tämä ääri koostui loputtomista pienistä saarista, jotka alkoivat vasta noin 1000 palikan päästä keskisaaresta. Antaakseen jotain syytä pelaajille mennä näille kuolleille saarille, hän loi muun muassa korushedelmät, jotka pelaajan syödessä sen teleporttaa hänet satunnaiselle palikalle lähiympäristössä. Tämän lisäksi saaret olisivat olleet täysin tylsiä ilman minkäänlaisia rakennuksia, joten tavallisen maailman kylien ja Nether-ulottuvuuden linnojen vastakappaleeksi luotiin äärikaupungit. Näitä purpuroita kaupunkeja asuttivat laatikoita muistuttavat shulkerit. Ne tappaessaan niistä pystyikin rakentamaan Minecraftin ensimmäiset kannettavat laatikot, jotka täysin muuttivat sen, miten käytimme tavaraluetteloitamme. Shulkerit olivat myös hyvin outoja muilla tavoilla, sillä ne erosivat täysin kaikista muista vastustajista. Ensinnäkin ne eivät liikkuneet, ja toiseksi ne ampuivat ammuksia, jotka seurasivat pelaajaa niin kauan, kunnes ne osuivat johonkin, tai ne tuhottiin. Nämä pallot antavat pelaajalle levitointiefektin, joka laittaa hänet lentämään ylöspäin täysin hallitsemattomasti. Suurin lisäys äärikaupungeissa oli kuitenkin elytrasiivet, jotka täysin muuttivat sen, miten näemme maailmamme selviytymistilassa. Yhtäkkiä sen sijasta, että rakennuksia katsottiin maan tasalta ja välimatkojen taittamisessa meni ikuisuus, pystyi lentämään todella nopeasti ilman halki ja nähdä rakennukset uudesta kulmasta. Alussa elytrojen potentiaali oli kuitenkin rajattu, sillä niille ei voinut saada vauhtia muuta kuin ampumalla itseään jousipyssyllä. Mahdollisuus saada boostia käyttämällä ilotulitteita lisättiin vasta myöhemmissä päivityksissä. Kuten jo äsken mainitsin, suurin muutos tässä päivityksessä oli kuitenkin taistelusysteemin totaalinen uudelleen rakentaminen. Vanhan spämmiklikkailun sijasta pelaajat joutuivatkin yhtäkkiä ajoittamaan lyöntinsä saadakseen miekalla laajan swipe-lyönnin, tai uutena ominaisuutena kirveellä raskaan lyönnin. Tämä jakoi pelaajien mielipiteet kahtia, sillä ihmiset, jotka nautiskelivat PvPn pelaamisesta, näkivät tämän uudistuksen synkkänä PvP-servereiden kannalta, kun taas kasuaalimmat pelaajat nauttivat uudesta muutoksesta yksin pelimaissaan. Nautiskelusta puheen ollen, jos nautiskelet tästä videosta, muista laittaa kanava tilaukseen. Mikä tuo ääni oli? Kyseessä on tietenkin Pillage at Village-päivitys, teknisellä termillä tunnettu myös nimellä 1.14. Tämä päivitys julkaistiin huhtikuun 23. päivä vuonna 2019. Päivityksen suuri missio oli päivittää Minecraftin ikäloppuja kyläläisiä, jotka eivät sitten vuoden 2014 olleet muuttuneet yhtään. Muu peli oli edennyt niin pitkälle, että vanhat tylsät kylät eivät innostaneet pelaajaa enää tutkimaan ja seikkailemaan. Tämän ohella kyläläisten käyttötarkoitukset olivat hyvin rajatut. Heidän kanssaan pystyi pelkästään käymään kauppaa tai rakentamaan rautafarmin. Alkuun suurin muutos tapahtui kyläläisten kaupankäyntisysteemissä. Sen sijaan, että kyläläinen syntyi ammattinsa kanssa, pelaajalla oli nyt täysin vapaat kädet päättää ammatti, mikä parhaiten täytti hänen tarpeensa. Tämä tapahtui tietenkin valitsemalla oikeanlainen työpiste. Työpisteiden johdosta kyläläisten ammattivalinnat laajentuivat 5 jopa 13. Vanhat kyläläiset olivat luotu siten, että he uudistivat kaupankäyntiluetteloaan satunnaisesti kauppojen tapahtuessa tai päivän vaihtuessa. Kuitenkin uusissa kyläläisissä tälle luotiin hyvin selvä visuaalinen systeemi. Kaupat tulivat jälleen saataviksi loppunoston jälkeen vain kyläläisten tehdessä töitä. Kyläläisten keskuuteen lisättiin myös muita systeemejä, kuten unisyklit, rautajättien syntymisen muutto sekä mainesysteemi. Kylät olisivat kuitenkin tylsiä ilman mitään actionia, joten tasapainottaakseen rauhanomaista kaupankäyntiä oli siis keksittävä pahis häiritsemään sitä. Tähän rooliin luotiin kyläläisten pahat serkut illagerit, tai hassun suomalaisen käännöksen mukaan pahalaiset. Illagerien tehtävänä oli aloittaa massiivinen hyökkäys kylään, jos pelaaja oli tappanut heidän partionsa lipunkantajan ja saapui sinne.
Nämä hyökkäykset saapuivat aina aalloissa, jotka jatkuvasti muuttuivat vaikeammiksi, mitä pidemmälle pääsit. Pahinta aalloissa olivat niiden supervoimakkaat vastustajat, joita ei löydä mistään muualta Minecraftin maailmasta. Näihin kuuluvat muun muassa Ravagerit, Evokerit ja niiden luomat Vexit. Jos kuitenkin ihmeen kaupalla selviät näistä kaikista vastustajista, palkintosi on todellakin sen arvoinen. Sillä pahisten tiputtamien tavaroiden ohella saat itsellesi kylän sankariefektin, joka innoittaa kyläläiset antamaan sinulle alennuksia tuotteistaan sekä ilmaisia lahjoja. Lahjat voivat olla mitä tahansa aina kokatusta kalasta kirjoihin. Saadut lahjat ovat nimittäin täysin riippuvaisia kyläläisten ammatista. Seuraavaksi sukellammekin kirjaimellisesti uuden päivityksen seuraan, sillä kyseessä on tietenkin Minecrafting Aquatic Update 1.13, eli toisin sanoen merenalainen päivitys. Tämän päivityksen virallinen julkaisupäivä oli heinäkuun 18. päivä vuonna 2018. Päivityksen saapuessa Minecraftin lähes loputtavaan maailmaan se oli monen pelaajan mielestä ehkä kaunein päivitys ikinä. Vanhat Minecraft-pelaajat muistavat hyvin nimittäin, miten tylsiä vanhat meret olivat. Nämä kuolleet yksitoikkoiset lätäköt eivät vain yksinkertaisesti vetäneet mitään vertoja uusille elämää hohkaville merille. Vanhoissa merissä nimittäin ainoa mahdollinen monumentti, jonka pelaajat pystyivät matkoillaan löytämään, oli merimonumentti, jonka Uumenissa meren suojelijat asustavat. Sen löytäminen ensimmäisellä kerralla on jokaiselle varmasti hieno kokemus, mutta jo toisen kerran jälkeen siitä tulee hyvin tylsää. Lisätäkseen siis tutkimusmahdollisuuksia sekä jännitystä meriin, sijoiteltiin laivojen hyökyjä, uponeita taloja sekä piilotettuja aarrearkkoja, joihin oli mahdollista löytää karttoja. Jottei tutkimusmatkailun välimatkat koituisi tylsiksi, mereen lisättiin kaiken maailman kasvustoa, esimerkiksi meren elävien, korallien ja tietenkin merieläinten muodossa. Ensimmäistä kertaa ikinä sinulla pelaajalla oli mahdollisuus nähdä kalat, joita olit jo kalastanut vuodesta 2010 lähtien. Meressä liikkuessa vanhan onkivavan sijaan kaloja oli mahdollista pyydystää ämpäreihin sekä kerätä suoraan käsin. Myös uusia eläimiä kuten delfiinejä ja kilpikonnia lisättiin elävöittämään matkoja. Matkat olisivat kuitenkin täysin tylsiä ilman haastetta, joten tämäkin päivitys toi mukanaan omat pahikset. He olivat hukkuneita zombeja, jotka erosivat normaalista zombeista siten, että heillä oli taito uida, siinä missä normaalit zombit upposivat meren pohjaan. Hukkuneita zombeja oli myös mahdollista löytää varustettuina aivan uudella Atraan aseella. Tämä ylisuuri haarukka oli suunniteltu venäläiseen taisteluun korvaamaan sen paikan, jonka jousipyssy jätti tyhjäksi. Atraamilla on 2 lumousta, josta toinen keskittyy matkustamiseen ja toinen taistelemiseen. Matkustamiseen tarkoitettu lumous ristiaallokko olikin lähes saman tien yleisön suosikki, sillä se mahdollisti loputtoman matkustamisen elytralla silloin kun maassa se sattui satamaan. Kuitenkin kaikki tämä jää päivityksen suurimman lisäyksen varjoon. Vaikka tämä lisäys näyttää päältäpäin hyvin simppeliltä, se on itse asiassa yksi Minecraftin mullistavimmista lisäyksistä. Puhun tietenkin uimisesta. Moni saattaa tässä vaiheessa kohauttaa olkapäitään ja sanoa, että ei uiminen ollut niin suuri lisäys. Pitää kuitenkin muistaa, että uiminen ei pelkästään rajoitukaan venäläiseen toimintaan, sillä tämä mekaniikka, jossa pelaaja menee vahkatasoiseen asentoon, muuttaa pelin koodissa pelaajan kokoa, joka mahdollistaa esimerkiksi pienissä tiloissa ryömimisen. Tämän lisäksi suunnittelijat ajattelivat, että kyykkyyn mentäessä samantapainen ilmiö pitäisi tapahtua, joten nyt sinun on mahdollista mahtua vain 1,5 palikan korkeista aukoista vain menemällä kyykkyyn. Menkäämme siis kaikki kyykkyyn ja laskeutukaamme maan läpi Manalaan, jossa seuraava Minecraftia mullistava päivityksemme lymyilee. Kyseessä on tietenkin päivitys 1.16. Päivitys tunnetaan kuitenkin paremmalla nimellä Nether Update. Kuten vesipäivitys oli muokannut tylsää osaa Minecraftista, niin myös tämäkin päivitys pyrki samaan. Netheristä oli vuosien saatossa tullut tylsä paikka, jota käytettiin vain matkustamiseen, kullan keräämiseen ja ehkä harvoin Nether-linnoituksista saatavien tavaroiden keräämiseen. Muuten paikassa ei ollut mitään innostavaa. Päivitys lähestyi ongelmaa samalla tavalla kuin kuollutta merenpohjaa vain 2 vuotta sitä ennen. Nimittäin kesäkuun 23. päivä vuonna 2020 Netherin ilmestyivät biomit. Kyseessä ei ollut kuitenkaan mitkä tahansa biomit, vaan 3D-biomit, jotka pystyivät parhaassa tapauksessa menemään toistensa päälle, joka myöhemmin loi pohjan tulevalle luolapäivitykselle. Mutta se onkin tarina toiselle kerralle. Netherin ilmestyy siis 4 täysin ennennäkemätöntä biomia, jossa jokaisessa oli löydettävissä uusia palikoita sekä rakennuksia. Jossakin biomeissa oli jopa täysin uusia hirviöitä, kuten piglineitä ja hoglineita. Piglineiden tehtävän oli suojella heidän täysin uusia linnakkeitaan, sekä heidän kanssaan pystyi käymään kauppaa vaihtamalla kultaharkkoja rajoitusti saataviin materiaaleihin, kuten obsidiaaniin. Ja hoglineista sai ruokaa. Rakennuksista, joita piglinit suojelivat, oli mahdollista löytää Minecraftin ensimmäiset magmakuutiospavnerit, mutta niiden todellinen aarre makasi arkuissa. Nether-päivityksessä nimittäin Minecraftiin oli esitelty täysin uusi jalometalli nimeltään netheriitti. Tätä superharvinaista palikkaa oli mahdollista löytää vain Netherin syvimmistä osista sekä hyvällä tuurilla linnakkeiden arkuista. Netheriitillä pystyy valmistamaan
harniskoita sekä työkaluja. Ja jos olet todella omistautunut pelaaja, sitä voi tehdä beaconin. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, aika on tullut sukeltaa päivitykseen, joka muokkasi Minecraftia sellaiseksi kokonaisuudeksi, jonka me sen nykypäivänä tunnemme. Uskon, että ilman tätä päivitystä noin 90% hienoimmista selviytymispelimuodon rakennuksista olisi jäänyt täysin meiltä näkemättä. Päivitys siis toisin sanoen muutti täysin sen, miten pelaamme peliä, sekä kaiken sen, mikä on mahdollista pelin sisällä. Pitemmittä puheitta, tervetuloa Minecraftin 1.5 maailmaan. Tämä mullistava päivitys, joka tunnetaan paremmin nimellä Redstone Update, julkaistiin 13. päivä vuonna 2013, eli yli 10 vuotta sitten. Päällepäin päivitys näyttää hyvin simppeliltä. Se lisäsi muutamia uusia Redstone-komponentteja ja uusia mekaniikkoja. Kuitenkin Minecraftin hienous on se, että vain mielikuvitus on rajana sille, mitä näillä simppeleillä palikoilla voi tehdä. Tämä päivitys loi pohjan seuraavalle 10 vuodelle Minecraftin teknologista edistystä. Olemmekin sen ansiosta kykeneviä rakentamaan automaattisia farmeja, jotka keräävät tavaroita puolestamme, ja rakentamaan ennennäkemättömiä rakennuksia sekä koneita. Yksinomaan tämän päivityksen ansiosta olemme nähneet Minecraftin sektorilla servereiden kuten SciCraftin nousun sekä myös lukemattomien YouTubettajien kasvun. Tässä oli kaikki tältä päivää. Muista laittaa kanava tilauksen, et missaa seuraavaa videota.